Ja tässä harjoitusottelussahan pelataan kolme vuoroparia, tai siis kaksi jaksoa, jaksopeleinä kaksi jaksoa, kolmen vuoroparin jaksoja. Ellei tule mitään yllättäviä muutoksia, venymisiä tai muuta, mutta se on se alkuperäinen tarkoitus. Ja tähän harjoitusottelu viikonloppuun on tosiaan saapunut Tampereelta Manse PP ja Rovaniemeltä Napapesis Sotkamon Jymyn vieraiksi. Ja tässä aikaisemmin Jymy ja Manse kohtasivat ja siinä ottelussa Sotkamo oli selkeästi parempi, jaksoi 2-0. Pelit jatkuvat huomenna niin, että kello 11 sitten aamulla Manse ja Napapesis kohtaavat harjoitusottelussa kello 11 ja sitten kello 13.30 on sitten vielä Mansella ja Jymyllä toinen kohtaaminen. Sotkamon Jymyllähän on tässä poikien B-poikien superpesiksessä tai B-poikien ikäluokassa kaksi joukkuetta, ykkösjoukkue ja kakkosjoukkue. Ja viime vuonnahan, kun ensimmäistä kertaa oli nämä B-pojissa oli kaksi kahden tason joukkueet ja sarjat, niin Sotkamohan voitti mestaruuden molemmissa sarjoissa ja lähtee tietysti tähänkin kauteen mestaruustavoitteina luonnollisesti. Mutta nyt pelataan näitä harjoitusotteluita ja lähdetään tämän ottelun tapahtumiin. Sotkamon Jymy, Napapesis, Rovaniemi. Ja niin siinä käy, että Topi Steel oli tässä kivipaperisakset hutunkeitto tapahtumassa Aapo Korhosta etevämpi ja Napapiiri vei sitten tämän valinnan. Ja Napapiirin ensimmäisenä lyönnit aloittaa Veeti Hakola, numero 1. Syöttö on väärä ja näin vapaan taipaleen turvin Hakola etenemään lyömään numerolla 2 Kalle Ovaskainen. Hieno oli tuo Kallen hokunäpi tuohon ykkösrajaan ja sillä Hakola kakkoselle. Tämä toinen lyönti kaartaa tuolta kolmospuolelta leveäksi. Ja näyttäisi olevan tuo kolmas tuomarikin löytynyt. Se on Juha Karjalaisen näköinen mies. Ja Juhaksi sen uskonkin. Ja tämä Ovaskaisen viimeinen lyönti sirvahtaa laittomaksi. Ja näin ensimmäinen risti. Kärki kuitenkin kakkosella ja lyömässä numero 3. Vili Steel. Ja tämä Vilin ensimmäinen lyönti kantaa kopparille kopiksi saakka. Ja toinen lyönti Vililtä hienosti tuonne polttolinjan taakse väliin. Vili etenemään. Häntä eteenpäin saattelee numerolla 4 Atte Matlin. Liin laittaa koukkua siihen kakkosrajaan. Se riittää sillä Steel kakkoselle. Ja Matlinin pallo nousee korkeuksiin, mutta putoaa kenttään asti.
Sillamatlin ykköselle. Etupesät täynnä ja lyömään numerolla 5 Antti Niku Peteri. Lyönti on etulaiton. Syöttö on väärän matala. Ja kuitenkin kärki ehtii palata tuonne kakkoselle. Näin ei siitä paloa synny. Hieno on tuo lyönti tuonne kakkospuolelle. Siinä on kuitenkin hyvin myös koppari mukana. Näin ei siitä läpäriä synny, mutta Steel on nyt kolmosella. Pesät ovat täynnä. Ja syntyvää ajolähtöä purkamaan Topi Steel, joukkueen kapteeni. Topihan täällä opiskelee Sotkamossa urheilulukiossa. Hieno näköinen on tuo Topin ensimmäinen sinne kopparin eteen. Ja tästä syntyy napapirin avausjuoksu. Loistava lyönti Topilta. Ja velipoka Vili tuo napapirin avausjuoksu. Ja sieltä syntyy toinen palo. Ja tämä viimeinen lyönti Vililtä, anteeksi Topilta, putoaa sinne kopparien väliin. Ja lyömässä numero 6, Benjamin Middleton. Tässä Middletonin lyönnissä on Sotkamo ulkokenttä hyvin mukana ja onnistuu polttamaan Niku Peterin tuonne kolmospesälle. Näin on Rovaniemi käyttänyt ensimmäisen sisävuoron ja onnistui siinä avaamaan juoksutilin. Ja Sotkamon lyönnit aloittaa numero 1 Eero Heikkinen. Syöttö on väärä. Vapaan taipaleen turvin Heikkinen etenemään. Lyömään numerolla 2 Aatu Vuorinen. Tämä Vuorisen lyönti kantaa tuolta kolmospuolelta leveäksi. Toinen on taktinen huti. Ja se ei aivan riitä tuulen nopealle Heikkiselle tuon pesävälin etenemiseen. Ja hän palaa siihen aivan pesän kynnykselle. Nyt oli jo lyömässä Kasperi Vehkoja ja Kasperi täyttää etupesät upealla lyönnillään. Vehkaaja ykkösellä, Vuorinen kakkosella ja lyömässä numerolla 4 Joni Heikkinen. Ja tuo Jonin lyönti jää siihen etumiehelle kopiksi ja näin on napapiiri helppo polttaa Vuorinen kolmoselle. Ja viimeisellä nostaa Heikkinen koppia näin kenttä tyhjenee haavoihin. Kaksi ristiä on alla lyömään numerolla 5 Konsta Karjalainen.
Se pallo karkaa sieltä räpylän alta. Ja näin karjalainen kentälle lyömään numerolla 6 Tuomas Kemppainen. Tu Kemppaisen lyönti ensimmäisenä jää siihen siepparille, jolla on helppo työ polttaa. Karjalainen kakkospesälle ja näin on ottelun ensimmäinen vuoropari pelattu. Ja Rovaniemen lyönnit aloittaa numero 6 Benjamin Middleton. Ja vapaa taipaleen kurvin Middleton etenemään. Lyömään numero 7 Arttu Nenonen. Nenosen kääntönäpi on aavistuksen etulaiton. Toinen on hyvän näköinen, putoaa sinne kopparien väliin taakse, mutta Middleton odottelee rauhassa tätä lyöntiä. Näin jää viimeisen varaan. Vähän oli väärä tuo, mutta siihen lähti kuitenkin lyömään. Niin hyvin oli Sotkamon etukenttä siinä mukana, että Vuorinen polttaa Middletonin tonne kakkospesälle. Ensimmäinen risti taululle. Hyvä oli tuo lyönti, Topi Vikajärven lyönti tuonne kolmosjatkeelle. Sillä Nenonen kakkoselle lyömässä Riko Mikkola. Numerolla 9. Nyt on väärä alla. Ja kovaa lyö Mikkola. Hyvin haaston siinä. Kakkospuolella, mutta tätä lyöntiä ei ollut merkattu ja näin ei siitä sen kummempaa. Hyvän näköinen on tämäkin lyönti. Ja pysyy sisällä. Ihan mahtava lyönti. Aivan tuonne kakkosrajan päälle. Ja väärä on alla. Näin on ykkös-kolmos tilanne. Vielä yksi lyönti jäljellä. Mitä tehdään? Yrittääkö napa tästä yllätys kotiutusta? Hyvän näköinen. Jää kyllä siihen vaan Konstakarjalaiselle kopiksi. Ja näin tästä kopin jälkeisestä tilanteesta on hyvin helppo polttaa eteniä kakkoselle ja toinen risti siitä taululle. Ja kuitenkin eteniä kolmosella. Tämä on niin pahasti leveä, että huutakaa nyt ajoissa Nenoselle, että takaisin. Ja hyvinhän se Nenonen sinne kerkeekin, että siinä mielessä eivät hukanneet tässä tätä toista lyöntiä. Ja tämä lyönti kantaa kolmoskopparille Joni Heikkiselle kopiksi. Sen Vikajärvi käyttää. Ja nyt lyömässä numero 1 Veeti Hakola. Hakolan kova lyönti kakkospuolelle. Hyvän näköinen lyönti suoraan koppareiden väliin. Siinä on kuitenkin Joni Heikkinen hienosti mukana ja poimii tämän lyönnin kopiksi. Näin Hakolasta haavat lyömään Kalle Ovaskainen numerolla 2. Arttu Nenonen siis kolmosella. Tämä kokunäpi oli aavistuksen leveä ja ei sinne kyllä Nenonen hirveästi liikahtanutkaan, että olikohan huomannutkaan, että merkki oli päällä. Ja tällä lyönnillä sitten Ovaskainen järjestelee itsensä ykköselle. Ykkös-kolmos tilanteeseen lyömään Vili Stiil. Ja Vili järjestelee hienosti Ovaskaisen kakkoselle. Näin on takapesät täynnä. Ja meneekö mies itse vielä kentälle? Ei, tällä otetaan kotiin ja hienosti. Kannattaakin ottaa kotiin. Sen verran laadukas oli tuo Vili Stiilin
lyönti tuonne aina kolmoskopparille saakka. Ja näin siitä sitten napapiirille toinen juoksu. Kahden pallon tilanteessa etupesä täynnä lyömässä numero 4 Atte Matlin. Matlinin tämä lyönti kantaa leveäksi. Se ei ollut paljon leveä. Uskaltaisin väittää, että vajaa puoli metriä oli leveä tuo lyönti. Hienosti ohittaa siinä etumiehen Matlin ja näin on pesät täynnä. Syntyvään ajolähtöön lyömään numerolla 5 Antti Niku Peteri. Merkki on päällä heti ekalla. Tämä on rajusti leveä täältä kakkospuolelta. Ja tämäkin oli merkattu lyönti, mutta sekin oli laiton etulaito viimeinen lyönti. Nyt pitää tulla maalyönnin ottaa siinä Niku Peteri. Ja siitä juosten hakee Jymy tuolta kakkoselta kolmannen palon ennen kuin eteni ja kotipesään ehtii ja näin. Ja Sotkamon Jymyn lyönnit aloittaa Tuomas Kemppainen numerolla 6. Aurinkokin alkaa paistaa taas kirkkaasti tuolta pilven takaa. Tuomas Kemppaisen ensimmäinen lyönti kakkoskopparille kopiksi. Nyt on kyllä voimakas auringonpaiste suoraan lyöjään silmään. Ja tällä toisellakaan Tuomas ei vielä kentällä arva lähteä viimeisen lyönnin varaan jää. Ja tämä nousee kakkoskopparille kopiksi. Näin hänestä haavat. Ja nyt kentälle pyrkii numerolla 7 Lenni Kankkunen. Tämä syöttö on väärä näin vapaataipaleen turvin. Kankkunen etenemään lyömään numerolla 8 Juuso Quick. Ja tämä Juuson lyönti kantaa aina kopparille kopiksi saakka. Näin kenttä tyhjenee haavoihin lyömään numerolla 9 Reino Heikkinen. Ja Reino nostaa varmasti koppia. Se on siellä välissä. Ja näin on Reino kärkinä etenemässä. Lyömään numerolla 11 Walter Anttila. Walterin ensimmäinen haetaan kopiksi.
Toinen vähän epäonnistuu. Yksi lyönti on vielä Valtterilla jäljellä. Tämä syöttö on väärä. Ja tämä taitaa olla leveä nyt. Tästä valitettavasti tulee nyt ristitaululle. Kyllä vaan. Ja lyömään Reinon isoveli Eero Heikkinen, numero 1. Hänen jää sinne kakkospolttajalle. Toinen on hieno lyönti. Kolmos kopparin eteen väliin. Näin on Heikkisen veljekset ykkös- ja kakkospesällä ja heitä eteenpäin viemään sitten numerolla 2 Aatu Vuorinen. Mitä tekee Vuorinen? Lyö kovaa kohti etumiestä, haastaa siinä ja ilmeisesti arvaa, että tuommoisen pahan kun laittaa räpylään polttelemaan, niin sitä ei sitten, siitä tulee hyvää. Eli näin on Reino kolmosella. Ja hienosti siirtelee Vuorinen nyt eron sitten kakkoselle, takapesän täynnä ja yksi lyönti on vielä Vuorisella jäljellä. Mitä tekee Aatu? Nostaa nöyrästi koppia, se pudotetaan. Näin on pesät täynnä ja syntyvään ajolähtöön. Kotiutustilanteiden erikoismies Jeremese Heikkinen numerolla 12. Ja ensimmäisellä on heti merkki päällä ja se lyö palloa väliin. Kyllä se on helppoa, kun sen osaa. Ja näin on Reino Heikkinen tuonut Sotkamon avausjuoksu. Ja sinne lyö myös uudestaan palloa väliin. Mese ja näin ovat pesät taas täynnä. Ja lyömässä. Kuka siellä on lyömässä nyt? Korhosen näköinen mies. Ja tästä tilanteesta kotiin ensimmäinen palo. Anteeksi, toinen palo. Ja kenttä tyhjenee haavoihin. Nyt tyhjälle kentälle pyrkii Kasperi Vehkaoja numerolla 3. Syöttö on oikein. Ja viimeisellä Kasperi nostaa palloa korkeuksiin. Ja hänestä haavat ykköselle. Kaksi lyöjää jäljellä. Heistä ensimmäisenä Joni Heikkinen. Syöttö on oikein, olipas hieno syöttö Vilistiililtä tähän loppuun, ja kun se oli viimeinen lyönti, niin siitä syntyi kolmas palo. Ja Rovaniemen lyönnit jäivät tällä kertaa, tai taas, numero 6, eli Benjamin Middleton aloittaa.
Hieno oli tuo Pene Middletonin lyönti ja sillä mies ykköselle Arttu Nenonen häntä eteenpäin saattelemaan. Tuo määrä, mutta merkattuun lyöntiin. Nenonen on pakotettu lyömään. Siinä ei kuitenkaan Middleton katsoa varmemmaksi palata takaisin ykköspesälle. Ehkä se olikin viisasta. Tämä lyönti Nenoselta kantaa kopiksi Joni Heikkiselle ja näin kenttä tyhjenee haavoihin. Lyömään nuorolla 8 Topi Vikajärvi. Ja Vikajärven koppi otetaan pois, näin hänestä haavat. Lyömään numerolla 9 Riko Mikkola. Hieno oli tuo Riko Mikkolan välilyönti. Sillä mies ykköselle. Ja nyt lyömään numerolla 1 Veeti Hakola. Ja tämä Hakolan lyönti ehkä aavistuksen epäonnistui kenties. Siitä kuitenkin koppi ja haavat kakkoselle. Näin kenttä on tyhjänä. Tämä toinen sirvahtaa tuosta ykkösrajasta leveäksi. No niin, Hakola kentälle nyt pyrkii. Hyvän näköisellä pysterillä ja se kuitenkin kantaa tuonne kakkoskopparille asti kopiksi. Näin haavoittuu. Ja lyöntivuoron Kalle Ovaskainen numerolla 2. Kallen ensimmäinen on tästä ykkösajasta leveä. Sinänsä ihan hyvä ajatus siinä on. Tämä on jo sitten selvästi leveä. Ja hienosti Harri Ovaskainen selvittää tiensä kentälle. Häntä eteenpäin nyt saattelee numero 3 Willi Stiil. Siinä haki Willi hienoa ohitusnäppiä tänne kakkosrajaan, mutta se karkasi vähän leveäksi. Ja voi loistavaa, miten tuo mies käyttää mailaa, pistää pallon tuonne kolmospuolelle väliin ja näin ei tupesa täynnä. Ja nyt lyömään Willin velipoika Topi Stiil, joukkueen kapteeni. Tuo merkattu lyönti oli väärä ja sen kävi Topi varmuuden vuoksi tulkkaamassa niin, että siitä ei tulisi kärpästä. Olipa millimetrin tarkka kääntönäpi tuohon ykkösrajaan aivan rajan päälle. Ja näin on takapesät täynnä. Ja tämä viimeinen lyönti pudotetaan. Näin on pesät täynnä. Ja syntyvään ajolähtöön sitä purkamaan numero 10 Eetu Vikajärvi. Hyvän näköinen on tämä lyönti. Kantaako kopparille? Kyllä sen Joni. Joni Heikkinen käy hakemassa kopiksi tämän ensimmäisen lyönnin. Tämä lyönti sirvattaa siinä Vuorisen räpylästä ja sillä irtoaa
Kalle Ovaskainen tuolta. Ja tuo kotipesään. Rovaniemelle kolmannen juoksu. Ja takapallo syntyy siitä samasta tilanteesta. Kakkoselta. Ja näin on sitten kenttä tyhjentynyt haavoihin. Ja nyt tyhjälle kentälle pyrkii numero 4, Atte Matlin. Ja hienosti siinä löi Matlin niin, että se osui ulkopelaajan Juuso Kvikin räpylään ja karkasi tuonne maisemaan. Tässä on nyt Matlinilla eväät juosta kunniaa, mutta ihan ei lähtenyt sillä päättäväisyydellä matkaan. Ja näin ollen siellä Joni Heikkinen ehtii tuon palloon ja saa sen sitten löytää sen niin nopeasti, että Matlin ennättää kakkoselle toki tuolla lyönnillä. Ja nyt lyömässä numero 5, Antti Niku Peteri. Oi, hienosti lyö. Niku Peteri tuohon vääräksi huudettuun lyöntiin hämää. Sotkamo ulkokenttä ja läpäisee kakkospuoli. Ja nyt tulee juoksuja ja nyt tulee kunnia. Sieltä tulee ensin Matlin tuo tilanteeksi. 4-1 ja sitten vielä Niku Peteri. Itse kunniaa 5-1. Hieno oli tuo Niku Peterin läpäri. Ja lyömässä nyt Benjamin Middleton. Joka aloitti tämän lyöntikierroksen ja nyt tässä niin kuin aloitettiin sitten toinen kierros. Ja lyöjiä riittää. Numero 7, Arttu Nenonen. Kuitenkaan koppari pudottanut tuota kehotuksesta huolimatta tuota palloa ja näin onnistuu napa tuosta tekemään tuplahaavan ykköselle. Näin Middleton ja Nenonen haavoittuvat. Niku Peteri edelleen kolmosella odottaa kotiutusta. Topi Vikajärvi on mailan varressa. Vikajärvi ensimmäinen nousee polttolinja kopiksi. Toinen kantaa kakkospuolelle ja siinä on hyvin mukana koppari. Näin Vikajärvestä haavat. Nyt lyömään Riko Mikkola numerolla 9. Ja hyvän näköinen oli tuo Mikkola lyönti. Minä katsoin, että se tulee aika hankalan näköisesti siihen kyllä ukopelaajan jalkoihin ja niin siinä käy, että se pomppaa juurikin ikävästi niin, että menee läpi tuota kakkosrajasta. Siellä oli koppari kuitenkin hyvin mukana, että siitä ei sen kummempaa, paitsi että napapiiri tekee siinä tilanteessa 6-1 juoksu. Tuojana Niku Peteri. Lyöjänä Riko Mikkola. Ja nyt lyömässä Veeti Hakolla numero 1. Ja tämä Hakolan lyönti kantaa aina kopparille kopiksi saakka ja kenttä tyhjenee haavoihin. Ja lyömään numerolla 2 Kalle Ovaskainen.
Kuulin, että Kalle tunnetaan kaveripiireissä harjovaskaisena. Toivottavasti tämä on ihan hyvä. Hyvä ja positiivinen asia. Ainakin mies tekee ihan hyviä ja positiivisia asioita kentällä. Ja nytkin on siellä etenemässä ja vilistii häntä eteenpäin saattelee. Nyt tulee kyllä Ovaskaisen pojalle kiire ja eihän tuossa tilanteessa millään ehdi. Näin siitä toinen risti. Ja Willi Steel jatkaa erinomaisia otteita mailan varressa nyt ykköselle etenemään ja lyömään numerolla 4 Atte Matlin. Matlinin lyönti taitaa mennä väliin kyllä. Joskus sellainen vähän löysäksi jäävä lyönti, kun se sopivasti sattuu, niin sehän löytää tyhjän paikan sieltä. Ja näin on Steel kakkosella. Ja samaan paikkaan lyö Matlin hienosti. Kolmos jatkeelle. Näin on etupesä täynnä. Ja mailan varteen Antti Niku Peteri. Ja Niku Peteri löi läpärin tuossa edellisellä lyöntikerrallaan. Löytyisikö sellainen aukko? Uudestaan sieltä hakee ja löytyyhän sieltä tilaa kakkospuolelta. Ja näin Steel karkaa myöskin ja kyllä siitä vain näin on. Tuulen nopea Willi Steel tuo napapiirille 7. juoksun myöjänä Antti Niku Peteri. Ja viimeisellä nostaa koppia. Ja nyt ulkokenttä pudottaa tuon lyönnin, niin siitä ei tuplahaavaa napapiiri saa. Vielä joutuu Niku Peteri yhden kerran yrittämään. Ja lyökin palloa varmasti tuonne taakse. Katsotaan. Se koppi otetaan ja kenttä tyhjenee haavoihin. Ja kahden palon tilanteessa kolmatta kertaa lyömään Benjamin Middleton. Ja näin tästä tilanteesta kolmas palo. Näin on. Napapiiri Pesis käyttänyt kaikki sisävuoronsa tässä harjoitusottelun ensimmäisellä jaksolla. Ja Sotkamon Raivoisan takaajon aloittaa numero 5 Konsta Karjalainen. Ensimmäisellä lyönnillä lamat auki. Ja siihen sumppuun menee Karjalaisen kolmas. Hyvin luki Rovaniemen ulkokenttä tätä tilannetta, haki tuon karjalaisen lyönnin ja polttaa miehen ykköselle sellainen risti. Ja nyt lyömässä Tuomas Kemppainen, joka vapaan taipaleen turvin etenemään. Häntä eteenpäin saattaa numero 7, Lenni Kankkunen. Ja nyt siinä harha heitto syntyy napapiiriltä ja tämä harha heiton turvin. Tuomas Kemppainen on jo kolmosella. Lenni Kankkunen ykkösellä. Lyömään numerolla 8 Juuso Quick.
Juuson ensimmäinen on kolmospuolelta leveä. Tämäkin taitaa olla leveä. Kyllä. Ja nyt jää viimeisen lyönnin varaan tämä tilanne. Ja nyt onnistuu nostamaan koppia, mutta kyllä siitä nappipiiri ulkokenttä suorittaa erinomaisesti. Ja näin Juusosta toinen risti taululle. Ja sehän oli kopin jälkeinen tilanne, eli Lenni Kankkunen sitten haavoittuu tuonne kakkoselle. Tuomas Kemppainen kolmosella. Ja siinä kävi jo lyömässä Reino Heikkinen numerolla 9. Ja nyt Sotkamon kärki Eero Heikkinen lyöntivuorossa. Kaksi ristiä on taululla. Ja se lyönti on välissä. Näin ykkös-kolmos tilanne. Ja tämä harhaheiton turvin karkaa vielä Eero Heikkinen kakkoselle. Lyömässä numero 2 Aatu Vuorinen. Takapesä täynnä ja yrittääkö Jymy tässä kahden palon tilanteessa heti kotiutusta. Ainakin otettiin tuo väärä pois. Hyvännäköinen lyönti putoaa väliin, sillä olisi pinna tullut. Nyt ei mailamies ollut hereillä. Mutta nyt on pesät täynnä syntyvän ajolähtöön lyömään numero 12 Jeremese Heikkinen. Ja nyt olikin merkki heti päällä ja Jere pistää merkistä palloa väliin. Näin. Siitä syntyy toinen pinna. Tämähän oli vähän niin kuin toisinto siitä ensimmäisestä Jereen lyöntivuorosta. Ja toisella Jere pistää tuonne kopparien väliin. Tämä menee pitkäksi. Ja yksi lyönti olisi vielä tähän ajolähtötilanteeseen. Eli nyt on kuitenkin pakko viedä Heikkistä Vuorista pesän väli, että tilanne jatkuu ja tämä menee nyt kopiksi ja siitä ei nyt tullut paloja, mutta kenttä tyhjenee haavoin. Yksi juoksu Jymylle, mutta kenttä tyhjenee haavoihin. Lyömässä numerolla 3 Kasperi Vehkaoja. Ja Kapu nostaa palloa korkeuksiin. Koppihan tietysti kelpaa. Näin Kasperi avottuu ja lyömään tulee sitten numerolla 4 Joni Heikkinen. Tässä taitaa kyllä loppua lyöjät kesken numero 11, eli Valtteri Anttila on tässä ensin. Ja Valtteri pääsee etenemään vapaataipaleen turvin. Ja nyt Joni Heikkinen. Numero 4 ja onko siellä vielä Aapo Korhonen sitten lyömättä jokereista tämän jälkeen. Että se oli väärä. Sitä ei kukaan huutanut kyllä, mutta
se oli kyllä hilkulla. Näin täältä ylhäältä katsottuna. Ei olisi väärin vihelletty, vaikka olisi polttanutkin. Ai ois. No niin. Hyvin kuulema ehti sanoa nuoremmat silmät, että täytyy siis luottaa, että myös päätuomari näki tilanteen ihan oikein. Ja nyt on kiire. Nyt pitää mennä. Olipa hieno lyönti. Jontsalta sieltä kopparin räpylään. No menee ja loppuu lyöjät kesken. Pitäisi näitä pesävälejä kyllä ahnaasti edetä aina kun sellainen pienikin mahdollisuus on. Elikkä Sotkamon viimeinen lyöjä. Kahden pallon tilanteessa. Viimeinen sisävuoro ja tällä lyönnillä hienosti. Valtteri Anttila nyt kolmosella. Ja jos tässä tietysti nyt Aapo Korhonen onnistuu tämän juoksun lyömään, niin silloinhan Sotkamolla taas lyöjiä riittää. Mutta nyt on viimeinen lyönti ja nyt tarvitsisi lähteä. Tulla jo kovaa. Ja se on valitettavasti takaa laiton. Näin on ottelun ensimmäinen jakso pelattu. Sen vie napapiiri selkein lukemin juoksuin 2-7 nimiinsä. Ja pidetään pieni tauko ja sitten pelataan toinen jakso tätä harjoitusottelua. Ja lähdetäänpä sitten ottelun toiselle jaksolle. Ensimmäisen jakson vei napapiiri selkeästi. Selkeästi juoksuin, olikohan se 7-2. Ja lähdetään tähän toiseen jaksoon ainakin. Sotkamo on tehnyt vaihtoja. Siellä on, katsotaanpas tässä nämä vaihdot sitten, kun pojat tulevat lyömään. Ainakin ykkösenä on edelleen Eero Heikkinen, kuten tuossa ensimmäiselläkin jaksolla, mutta sitten alkaa tulla pieniä muutoksia tuohon lyöntijärjestykseen. Ja Eeron ensimmäinen kantaa sinne kopparille kopiksi. Toinen putoaa sinne koppari eteen. Sehän on hyvä kentälle menolyönti, tuollainen kopiksi naamioitu lyönti. Ja nyt ensimmäinen muutos, eli numero 2 tulee tähän toiselle jaksolle, Tuomas Kemppainen. Ja Tuomas laittaa hienon hidastetun varsilyönnin siihen, mutta loistavasti on siinä kyllä napapiirin ulkopelaajakin mukana. Harmiksi vaan sitten tuo heitto tai pallo kopsattaa tuonne pesävahtia sääreen ja näin ei selvää polttoa tuosta saatu. Sen sijaan Jymy sai etupesät täynteen ja nyt tuli harha heitto. Pallo kuitenkin poppaa onnekkaasti takaisin ja näin ei siitä sen enempää. Lyömässä oli Kasperi Vehkao ja numerolla 3 ja nyt pesät ovat täynnä. Eero Heikkinen kolmosella, Tuomas Kemppainen kakkosella ja tätä syntyvää ajolähtöä tulee purkamaan nyt numerolla 4 Aatu Vuorinen. Vuorinen lyö kovaa tuonne kolmospuolen takakulmaan, mutta menee reilusti leveäksi tämä ensimmäinen lyönti. Nyt on väärä. Siinä oli kuten merkki päällä. Tuo pistää tuonne hidastetun tuohon ja kyllä sillä Eero Heikkinen tuo Jymylle avausjuoksu. Lyöjänä siis Aatu Vuorinen. Ajolähtö jatkuu ja nyt on mailan varressa Jere Heikkinen.
Mesen ensimmäinen on metrin leveä tuolta kakkosjatkeelta. Taktiseen väärään on Mesen pakko lyödä, kun tietää, että se on merkattu. Ja nyt viimeinen lyönti. Maalyönti hienosti. Olipa taidokas. Putosi siihen aivan polttolinjaan. Olikohan se vähän sellainen taidokas hidastettu niin, että tuo ulkopelaaja kurkottaessaan palloon ei aivan yltänyt siihen, kun se pallo putosikin normaalia nopeammin. Ja näin siitä syntyi Sotkamolle toinen juoksu tästä tilanteesta lyömässä Aapo Korhonen ja tuo Korhosen merkattu ensimmäinen lyönti Kasperi Vehkaujan kotiuttamiseksi meni kopiksi ja sieltä Kasperista haavat kotipesään. Etupesä täynnä, Vuorinen kakkosena, Heikkinen ykkösellä ja tämä Korhosen viimeinen on etulaiton, näin hänestä ensimmäinen risti. Eli ensimmäinen palo. Ja nyt lyömässä Jontsa Heikkinen ja hyvin läpäisee tuo Jontsan lyönti tuon kolmospuolen, mutta tämä vapaa merkkaamaton lyönti ei edistä tilannetta. Vuorinen seuraa katsella palloa ja ei sen kummempaa. Toinen on hyvän näköinen Jontsalta tuonne kakkospuolelle ja sehän menee hienosti väliin. Se kelpaa Aatu Vuoriselle ja Vuorinen kolmosella. Jere Heikkinen ykköselle ja vielä on yksi lyönti Jonilla. Ja tämä lyönti on puhdas huti, merkattu sellainen. Ja näin tästä tilanteesta syntyy kaksi paloa. Vuorisesta kotipesää ja Joni Heikkisestä ykköselle. Näin tilanne kuivui kokoon. Ja Jymyn ensimmäinen vuoro on pelattu, mutta siinä syntyy kaksi juoksua, joten ollaan niistä iloisia. Sehän on yhtä monta juoksua kuin ensimmäisellä jaksolla kokonaan. Joten tätä tahtia niin kasassa on ainakin kuusi. No niin, sieltähän tulikin heti tietoa. Eli on vaihdettu, kutonen ja seiska on vaihtaneet. Eli katsotaan sitten numerolla yksi kuitenkin aloittaa Veeti Hakola, kuten ensimmäiselläkin jaksolla. Mutta siis Benjamin Middleton ja Arttu Nenonen ovat vaihtaneet paikkaa. Ja Hakola lyö kovaa tuonne kakkospuolelle se. Tämä viimeinen epäonnistuu, se menee siihen Kvikin räpylään. Ja siitä Juuso Kvik ehtii syöksymällä polttaa Hakola näin ensimmäinen risti. Taululle lyömässä numero 2 Kalle Ovaskainen. Hyvän näköinen on tuo Kallen lyönti, se putoaa sinne kopparienteen. Sillä mies kentälle ja lyömään numerolla 3 Vili Stiil. Ensimmäinen on kakkospuolelta päivän levein. Sieltä selvästikin pojat hakevat sitä kakkospuolelta tuota läpäriä ja vähän sen sorttinen lyönti tai tilanne siitä nytkin muodostui siitä ulkopelaajan räpylän kautta. Pallo sirvahtaa ja jatkaa matkaa tuonne, ei kuitenkaan niin kauas. Siinä oli hyvin mukana nuo muut avustavat ulkopelaajat ja näin kärki on kakkosella ja Stiil itse ykkösellä lyömään Atte. Matlin numerolla 4. Matlin yrittää tuppinäpiä. Ja niin siinä käy, että harha heitto syntyy tuossa polttotilanteessa. Pallo karkkaa tuonne aina seripointin mainokselle saakka. Ja Kalle Ovaskainen avaa napapiirin juoksutilin tässä toisella jaksolla.
Willi Steel kipittelee kolmoselle ja Atte Matlin on kakkosella. Ja lyömään numerolla 5 Antti Nikupeteri. Kova maalyönti sinne Konsta Karjalaiselle. Ja mitä tekee Nikupeteri viimeisellä? Lyö kovaa sinne kakkospuolelle ja menee kentälle. Näin on pesät täynnä ja syntyvään ajolähtöön lyömään numerolla 11 Topi Steel, joukkueen kapteeni. Ensimmäiseen taktiseen väärään ei irtoa velipoka Steel. Toisella onkin sitten jo heti merkki päälle ja aivan loistavaa oli kyllä tuo Topin näpi tuohon kakkosrajaan ja sen turvin velipoka kotiin tasoittaa tilanteen 2-2. Loistava lyönti Topilta. Ja viimeinen lyönti on vielä Topilta. Mitä tekee? Meneekö kentälle? Pyrkii sillä kentälle. Ilmeisesti yritti nostaa koppia. Mutta näin pesät täyteen. Ja lyömään numerolla 10 Etu Vikajärvi. Lyönti on laiton. Syöttö on väärä. Tuo väärä päällä. Kolmospuolelta leveä. Ja nyt on väärä alla. Ja viimeinen lyönti ajolähtötilanteessa. Mihinkä pistää palloa Eetu Vikajärvi. Hyvän näköinen mallinen on tuo lyönti. Siinä on kuitenkin Joni Heikkinen erinomaisesti mukana. Ja näin tämä erinomaisesti rakentunut ajolähtötilanne kuivuu koko ja kenttä tyhjenee haavoihin. Yksi palo on alla, että siihen olisi sen toisen palon voinut ottaa vielä. Ja Nenonen lyömässä, eli tässä on nyt tämä vaihdos viime jaksolta, ykkösjaksolta, eli Benjamin Middletonin tilalla numerolla 6 lyönyt viime jakson numero 7 Arttu Nenonen. Eikä mene Nenonen tälläkään kentälle. Nenonen nostaa koppia. Haavoittuu ykköselle ja lyömään nyt numerolla 7 Benjamin Middleton. Ja näin Middleton kentälle. Ykköselle häntä eteenpäin saattelemaan numerolla 8 Topi Vikajärvi. Ja Vikajärven pallo kantaa kopiksi. Näin Middleton haavoittuu kakkoselle. Enääkö hän mennä itse kentälle, kun ei tuota koppia käyttänyt. Viimeisen varaan jää. Tästä taitaa tulla kyllä palo. Juurikin näin. Se kannattaisi aina käyttää tuo
koppilyönti, jos ei ole tarkoitus kentälle mennä. Ja nyt lyömässä Riko Mikkola. Ja Mikkolan pallo putoaa sinne väliin, näin mies etenemään. Ja nyt lyömässä nuorella yksi Veeti Hakola. Ja hienosti hakee Tuomas Kemppainen tuon lyönnin kopiksi ja Mikkola haavoittuu. Nyt tulee kiire kyllä, mutta sen verran pomppii tuo pallo, että aina kannattaa yrittää sen tässä, vaan vaikka onkin nämäkin pojat ovat tätä lajia treenanneet jo varsin pitkään, niin siitä huolimatta aina sattuu niitä pomppuja ja missejä, että siinä mielessä aina kannattaa tuo pesäväli yrittää juosta, vaikka näyttäisi toivottomalta. Ja lyömässä numerolla 2. Kalle Ovaskainen. Näin, tyhjälle kentälle pyrkimään Vili Stiil. Hieno oli tuo Stiilin pystäri tuon etumiehen yli. Ei kuitenkaan sillä kentälle lähtenyt. Lyö tuo sen samanlaisen ja se on vielä parempi. Siihen ei aivan yllä Konsta Karjalainen, vaan pallo menee aina koppareille saakka. Näin mies etenemään kärjeksi. Ja lyömään Atte Matlii, numero 4. Ja hienosti sijoittaa Matlin pallon tuonne kolmospuolelle. Kolmosluukkuun, voisiko se sanoa, vai jatkeelle. Nämä on näitä termejä, joista en ole itse aina ihan varma. Mutta joka tapauksessa tyhjään paikkaan. Ja näin on Stiil kakkosella. Tämä aavistuksen leveä. Kiekkiä takaisin pesälle ja nämä koppi Matlinille haavat ykkösestä, tai ykköseltä haavat. Stiil kuitenkin kakkosella ja lyömään numero 5 Antti Nikupeteri. Ja montakos lyöjää meillä on jäljellä? Onko tässä, onko viimeinen lyöjä vai onko jokeri vielä? Tämä taitaa olla viimeinen lyöjä. Eikä nyt pitäisi pari juoksua saada aikaan. Ja näin on Stiil kolmosella. Ja viimeinen lyönti. Viimeisen lyöjän viimeinen lyönti. Sieltä tullaan. Ja hyvin, sieltä se pomppaa. Ulkopelaajan räpylästä pallo ja näin Vili Stiil tuo napapiirille kolmannen juoksun tähän ensimmäiseen sisävuoroon. Ja kun oli viimeinen lyöjä kyseessä, loppuvat lyöjät ja näin vuoro vaihtuu.
Ja toinen karjalaisen lyönti myös kopiksi. Tämän konsta käyttää. Haavat hänestä ykköselle. Tyhjälle kentälle pyrkimään kakkoskärkenä Lenni Kankkunen. Tämä syöttö on väärä. Sen Lenni näkee, vaikkei kukaan hänen kaarelta sitä ilmineeraa. Näin vapaa taipaleen turvin mies kentälle. Ja lyömässä Juuso Quick. Ja tämä lyönti nousee kopiksi. Sehän toki kelpaa. Näin kenttä tyhjenee haavoihin ja lyömään numerolla 9 Reino Heikkinen. Hyvä lyönti oli Reinolta. Väliin on aina hyvä lyödä. Sillä pystyy paljon edistämään peliä menemään kentälle tai siirtelemään pesän välejä tai jopa kotiuttamaan. Ja nyt sitä pyrkii tekemään, eli siirtämään velipoika Reinoa eteenpäin, iso velipoika Eero Heikkinen. Tämähän oli hieno pomppu lyönti, mutta hienosti oli siinä napapiirin pojat mukana. Ja tappoheitto tuolta kolmospuolelta kakkospesälle oli toimiva ja näin syntyy siitä ensimmäinen risti, ensimmäinen palo. Ja näin oli lyömässä jo sitten Tuomas Kemppainen, järjestelee etupesät täyteen. Nyt lyömään numerolla 3 Kasperi Vehkaoja. Ja Kasperin ensimmäinen jää etulaittomaksi. Toinen lyönti menee kolmospuolelta leveäksi. Viimeinen lyönti. Tuo on väärä. Ja nyt on väärä alla. Voidaan ottaa ihan hyvät lähdöt. Hyvin on mukana siinä Steel. Lukkari mukana tässä kapun sinänsä mainiossa kääntönäpissä kakkosrajaan ja onnistuu polttamaan Kemppaisen kakkoselle toinen ristitaululle. Kuitenkin Heikkinen on nyt kolmosella ja lyömässä numerolla 4 Aatu Vuorinen. Vehkaaja ykkösellä, Heikkinen kolmosella, Vuorisella 2 lyöntiä jäljellä. Tämä syöttö on väärä. Vuorinen nostaa palloa korkeuksiin. Se pudotetaan. Ja viimeisen varaan jää. 2 ristiä taululla ja tässä tilanteessa nostetaan koppi ja koppi pudotetaan näin pesät täyteen ja napapiiri laittaa jymylle painetta syntyvään ajolähtöön sitä purkamaan Jeremese Heikkinen. Hän lyö nyt jo pari kertaa palloa väliin ja lyö nytkin. Miksi tätä lyöntiä ei ollut merkattu? Näin. Tämä on niin helpon näköistä tämä Jeren lyöntityöskentely. Ja nyt on merkattu lyönti, mutta nyt se ei sitten onnistu aivan yhtä hyvin. Ja näin on Jymy käyttänyt 2 sisävuoroa tässä ottelun toisella jaksolla. Ja napapirin lyönnit nyt numerolla 6 Arttu Nenonen. Ja vapaa taipaleen turvin Nenonen kentälle lyömään numerolla 7 Benjamin Middleton. Ja avistuksen on leveä tämä Middletonin sinänsä hyvän näköinen
Kääntönäpi, hieno oli tämä ohitus. Siinä olisi kannattanut etenijän olla sillä lailla hereillä, että jäi. Hyvin haastaa Middleton taas siinä etumiestä tuolla kovalla lyönnillä ja se sirvahtaa siitä eteenpäin näin Nenonen kakkosella ja Middleton ykkösellä. Nyt lyönnäin Topi Vikajärvi. Syöttö on väärä matala. Ja tämä lyönti kyllä nousee kopiksi ja sen hakee Konsta Karjalainen. Varmasti näin kenttä tyhjenee haavoihin. Ja näin hakee nyt sitä koppilyöntiä erikseen sitten Topi Vikajärvi. Siinä nyt tällä kertaa onnistui. Hyvä niin. Riko Mikkola pyrkii kentälle. Ja vapaa taipaleen turvin Mikkola kentälle. Lyömään numero 1 Veeti Hakola. Hienosti putoaa tuo pallo väliin. Katsotaan, riittääkö Joni Heikkisen käsi. Ei, kyllä nopeampi oli mies. Mikkola kakkosella. Hakola ykkösellä. Ja lyömässä mailan varressa Kalle Ovaskainen. Oli tuo koukku Kallelta, mutta aavistuksen leveä. Ja tämä on sitten päivän pisin. Sen nappaa lippalakkiinsa Aapo Korhonen tuolla juoksuradalla. Ja nyt harmillisesti Ovaskainen epäonnistui ja tästä tilanteesta ensimmäinen palo. Nyt lyömässä numerolla 11 Topi Stiil. Topin ensimmäinen raivokkaasti tuolta kolmospuolelta leveäksi. Hienosti lyö Topi Stiil tuonne kolmospuolelle ja vaikka siinä koppari on ihan mukavasti mukana, niin niin hyvät lähdöt oli etenijältä, että Riko Mikkola on nyt kolmosella, pesät täynnä, syntyvään ajolähtöön Vili Stiil numero 3 lyömään. Nyt tuli matala tämä syöttö. Ja hienosti läpäisee Vili Stiil nyt tuolta kolmospuolelta siinä. Harmillisesti Juuso Kvikin räpylän alta sirvahtaa tuo luja pallo ja siitä napapiiri tekee 2 juoksua. Tuohina Reko Mikkola ja Veeti Hakola siirtyy. 2-5 johtoon lyöjänä siis Vili Stiil. Stiiliveljekset etupesillä
lyömässä numerolla 4 Atte Matlin. Ja Matlin nostaa palloa korkeuksiin, koppia. Jaha. Mikä Topi Steel kopitettiin pois. Ja Matlinin toinen lyönti korkeuspuolelta leveäksi. Ja hienosti sijoittaa Matlin pallon tuohon keskelle. Siihen ei Sotkamo ulkokenttä ehdi ja näin etupesä täynnä. Hyvää rauhallista lyöntityöskentelyä kyllä napapiirin pojilta, täytyy antaa heille kaikki kunnia siitä. Lyömässä Vikajärvi Eetu. Siirtelee tällä lyönnillään Steelin kolmoselle. Ja nyt nostaa Eetu Vikajärvi pallon korkeuksiin. Tämä pudotetaan. Näin on syntymässä ajolähtö ja sitä purkamaan. Numero 5 Antti Niku Peteri. Niku Peteri on puhkonut Sotkamon kenttää tänään varsin tehokkaasti, mitä tekee mies mailan varressa nyt. Kakkospuolelta leveäksi kantaa tämä lyönti. Matala on tämä syöttö. Nyt on väärä alla. Ja kovaa lyö, niin kuin Peteri tuonne kakkospuolelle, mutta laittomaksi menee. Sinnehän Sotkamo on vaihtanut nyt Jere Heikkisen tuonne kakkospuolelle. Katsotaan, tuoko se sinne mitään lisää tehoja. Kosta Karjalainen on tuossa pallossa ja onnistuu polttamaan Willi Steelin kotiin. Siinä tilanteesta ei siis juoksuja, vaan toinen risti. Takapesät tai pesät ovat täynnä. Kuitenkin Nenosen ensimmäinen lyönti kantaa kopiksi. Ja näin kotipesään haavat. Etupesät kuitenkin täynnä. Ja lyömässä on Arttu Nenonen. Ja tämä Nenosen lyönti kantaa kopiksi. Se otetaan pois. Ja siitä syntyy tuplahaavat. Ja Middleton on siellä jo etenemässä kakkoselle. Ja tuon kopin jälkeisessä tilanteessa etenijä ehtii Middleton tuonne kakkoselle ja hänestä haavat lyömässä nyt Topi Vikajärvi. Ja kopin nosto onnistuu hienosti. Näin hänestä haavat. Ja tyhjälle kentälle Riko Mikkola pyrkimään numerolla 9. Vapaa taipaleen turvin Mikkola ykköselle ja nyt lyömään numero 1 Veeti Hakola.
Ja se pallo pomppaa Karjalaisen räpylässä niin, että Hakola on kakkosella. Anteeksi, Mikkola on kakkosella ja nyt kolmosella. No niin. Ja Hakolalla vielä yksi lyönti jäljellä. Lähde irti sieltä. Hyvä. Tuohon koppiin haavoittuu Hakola. Ja Riko Mikkola palasi sinne kolmospesälle onneksi vielä ajoissa ja näin ei haavoittunut. Lyömässä numerolla 2 Kalle Ovaskainen. Ja Kalle lyö tuollaisen hidastetun varsilyönnin tuohon ykkösrajaan ja Juuso Kvik on siinä pallossa ja näin onnistuu Sotkamo tekemään kolmannen palon. Ja Sotkamo lähtee tähän viimeiseen sisävuoronsa 2-5 takaa jo asemasta. Katsotaanpas nyt kuka siellä on lyömässä, kun nyt on tullut näitä vaihtoja. Onko tässä nyt Walter Anttila lyömässä? Ja Joni Heikkinen ja Walter Anttila vaihtoivat paikkaa, niin silloin tässä on nyt Walter Anttila numero 5 lyömässä. Ja nyt on lyömässä Kosta Karjalainen. Ja hyvä lyönti oli Konstalta. Sitä ei kuitenkaan ollut merkattu, näin Anttila edelleen ykkösellä. Ja nyt painuu hyvin tuonne väliin. Nyt on 2 lyöntiä jo lyöty. Syöttö oikein. No niin, siitä tuli ainakin yksi pallo ja näin siinä kävi, että vaikka pallo meni tuonne ykköspesälle, niin Valtteri Anttila irtosi vasta pesästä, kun ykkösvahti oli heittänyt tuonne kakkoselle tuon pallon. Katsotaan nyt tuomarit vielä tätä asiaa. Ei, kyllä siinä nyt katsottiin sitten, että molemmat miehet paloivat. Okei, eli tarkastelun jälkeen, niin kun Walter Anttila irtosi ykköseltä, niin pallo oli vielä ykkösvahdin kädessä ja näin ollen siinä pesäturva menetettiin ja näin tästä tilanteesta 2 paloa. Ja lyömässä on nyt Juuso Kvik. Lenni Kankkunen siinä kentälle jo meni aiemmin ja nyt sitten haavoihin tyhjenee kenttä. Kentälle pyrkimään numerolla 9 Reino Heikkinen. Syöttö oli väärä. Ja isoveli Eero lyö koppia. Näin Reinosta haavat kakkoselle ja tyhjälle kentälle pyrkii nyt Sotkamon kärki. Yksi lyönti on jäljellä Eerolla. Ja varmuuden vuoksi koppia nostaa, onnistuu siinä, näin hänestä haavat. Ja lyömään numerolla 2 Tuomas Kemppainen.
Ja vapaan taipaleen turvin Kemppainen kentälle. Ja nyt jokeri paidassa lyömään Aatu Vuorinen. Aatu Vuorinen lyö taktisen hutin. Ja sillä Kemppainen kakkoselle. Toisella nostaa koppia Vuorinen. Ja nippanappa ehtii ykköselle. Näin hänestä haavat. Kemppainen kakkosella lyömässä Kasperi Vehkaoja. Vehkaoja pistää pomin varmasti palloa tyhjään tilaan, menee kentälle etenemään. Ja nyt numerolla 4, numero 4:ksi vaihdettu Jere Heikkinen mailan varassa. Mihinkä lyö Heikkinen tässä tilanteessa? Takuri Heikkinen pyrkii laittamaan kokunäpiä tuohon ykkösrajaan. Ja viimeisen varaan nyt jää tämä tilanne. Kaksi ristiä on taululla. Ja tähän etulaittomaan päättyy tämä ottelu. Ja napapiiri on voittanut tämän harjoitusottelun Sotkamon Jymyä vastaan jaksoin 2-0 tai 0-2. Tämän toisen jakson voittaa juoksuin 2-5.